Moikka! Mä oon Anton Lipasti ja mulla on täällä semmoista asiaa, että mun elokuva Vanki näytetään Kelamo-näytöksessä Tampereen elokuvajuhlilla maaliskuussa, tässä maaliskuussa. Eli siis, niin mä oon tän leffan ohjaaja ja tän on käsikirjoittanut Eetu Helenius. Ja tässä on kyseessä siis sellainen nuijasotaan sijoittuva lyhyt musta komedia. Ja sellaisena se on varmaan maailman ainoa. Tämä on perin tehty Turun taideakatemian toisen vuosikurssin kurssityönä. Ja se, mikä mun mielestä tässä oli kiinnostava, minkä takia tähän käsikirjoituksen tartuttiin, on se, että maailmasta ei löydy ihan hirveästi mun mielestä historiallisia komedioita. Ja tästä tekee erityisesti mielenkiintoisen se, että se perustuu osittain tositapahtumiin, johon toki Eetu on lisännyt oman absurdistisen vivahteensa. Kannattaa tulla katsomaan. Nähdään siellä Kelamo-näytöksessä. Kiitos.